En ole ikinä näin pitkään raieslihaa kypsyttänyt tässä kotitekoisesti. Just, eli täällä käytännössä tämä rasvareunus esimerkkinä. Ja pinta kiinnittyy. Tämä maistuu kyllä juurikin siltä, millä niin kuin se niin kuin pitäisikin maistua. Moro taas! Tuota aikaisemmissa jaksossa mähän on tehnyt semmoisen dry age entrecotee köntistä ja mulla jäi se toinen köntti sinne vielä hautumaan. Tässä tämä olisi. On aika, no, hanko mä tämän tähän meille kameraan kuvia. Kattokaas. Ei välttämättä kauneinta, mutta täältä paljastuu nyt aika makea lihaköntti varmaan sitten vielä hetken päästä. Eli tämä on nyt jotain, mun pitääkin tarkapäivä pian tuo tarkistaa, mutta tämä on apauttia 80 päivää ollut, että en ole ikinä näin pitkään raieslihaa kypsyttänyt tässä kotitekoisesti. Nyt pitää mennä vähän tonne sittaren puolet leikkaa vähän tätä pihveiksi, tai pari pihviä, joita nyt tuommoista tulee, niin lähdetään vähän tonne sisälle leikkuu puuhin. No niin, kattokas, kun on komian näköinen lihakimpale. Trimmaan tätä, eli tässä niin kuin näkyy, niin tähän raieslihaan kertyy tämmöistä kovaa parkkia. Ja sitten tässä nyt on vielä tää luukin. Ja mä oon hommannut tämmöset viltasuojahanskat, nyt ensin hätään, ettei nyt sitten vaan satu mitään vahinkoja asian suhteen. Sitten tämmösen, tää on aika yllättävän hyvä, ei mikään kauhean kallis, tämmösen kisserin. On tän erotteluveitsi sitten nimeltänsä. Niin pirun terävä. Ja tällä pystyy aika hyvin sitten ottaa niin kuin just, eli täällä käytännössä tämä rasvareunus esimerkkinä vaikka leikata pois. Niin kuin näette, niin tämä aika iloisesti tästä irtoaa. Eli kaikki tämmöinen vähänkään pahalta näyttävä rasvahan tästä on ja lihan pinta on tässä tarkoitus ottaa pois. Täällä näkyy jo niin kuin ihan tämmöistä niin sanottua niin kuin kunnon lihaa. Niin ei muuta kuin mä rupean tätä vähän trimmailemaan tässä nyt sitten vielä lisää. Tässä sen olisi ja tämmösen köntsän mä siitä nyt sitten aikaiseksi sain, eikö ole hienon näköinen. Ei pääsi välttämättä teurastajaksi vieläkään atrialle. Nyt ei muuta kuin lyödään tuolla meidän laavan vakuumikoneella tää pussiin. Ja sitten tuossa perjantain koittaessa niin me painetaan se siellä vähän pidempään aikaan ensin ja sitten jäähdytellään ja sitten taas paistetaan ja sitten syödään. Näin se meni. No niin, nyt meillä on tässä tää meidän aika mielenkiintoisen näköinen luullinen entrecote. Tosiaan 90 päivää. Nyt tää oli mulla noin 8 tuntia 57 asteessa sousvideessä, jonka jälkeen mä vedin sen käytännössä jääveden kautta heti kylmäksi. Se on ollut yön tuolla jääkaapissa. Ja nyt niin sitten lämmitellään tuossa pikku rangerillä sitten se savujen kera sitten sinne tarjolla lämpötilaan, eli sinne 5-5. Katsotaan sitten vedetäänkö pinta kiinni millä tavalla vielä tähän näin. Ikinä näin niin kuin vahvan tuoksusta lihaa missään. En maistanut, vaan niin kuin haistanut. Saa nähdä todellakin, että onko tässä pakki sekaisin vai miten tässä tulee käymään. Nyt meillä on siellä meidän dry age 90 päivää poista lämmössä, eli 58 astetta on nyt mitteri huutaa. Ei mitään, eli napataan se täältä. Katsotaan, minkä näköiseksi tämä on muodostunut. Aika mielenkiintoisen näköinen. Se on tavallaan aika niin kuin savustettu lihaköntti jo. Vähän toi alaosa näyttää tosta irtoavankin. Eipä kummempia. Otetaan se tuolta vähäksi aikaa vetäytymään. Ja mä luulen, että me vähän vedetään tuolla grill plateserillä, kuulkaas tähän, niin pinnakkiin ja saadaan vähän liekitettyä. No niin, meillä on kuulkaa tällainen SU-gani. Suoraan Amerikan maalta tilattuna. Ja tällä pitäisi saada kuulemma tohon semmosen pinnan kiinni. Näin ne kertoo. Katsotaan. Tähän on alennuskoodikin tulossa myöhemmin. Mä kerron sitten, jos mä oon hengessä tämän ensimmäisen käytön jälkeen. On nimittäin tätä niin kuin vielä pihviä polttanut, niin katsotaan lähtekö tää. Voi olla, naapurikin hoittaa vielä jonkun poliisin. Ah! Kyllä! Ja lähti. Lämpää teloa täysille. Ja pinta kiinnittyy. Oho. Ristus oli hieno juttu.
tässä toiselle puolelle vielä. Nyt meillä on täällä tämä meidän melko mielenkiintoisen näköinen. Lähdetään vähän karsiin ja katsoi luutosta pois. Tämä on aika tällainen paahtuneen oloinen lihaköntti. Sehän on Putzer Kukkasen mukaan. Tämähän on vähän tämmöinen tiukempi osa täältä, eli saattaa olla vähän sitkeämpää. Jätetään se tuohon pojille pian tarjoiltavaksi se osuus. Otetaan tästä keskeltä sitten mehevästä palasta maistiainen. Vähän näytetään tuonne kameralle vähän, että miltä se näyttää. No, taipuuko se siihen? Aika jännä. Ei se ole niin kuin yllättävän, ei ole niin, kuin niin punainen. Tokihan tämä tosiaan on eilen siellä sousvideossa pyöritetty vielä, niin mutta mä luulen, että tämä makuelämyksenä voi olla jotain semmoinen, että nyt tapahtuu jotakin kummia, kun tätä maistaa. Katsotaan. Tämä on kyllä, tämä maistuu kyllä juurikin siltä, millä niin kuin se niin kuin pitäisikin maistua. Mä en tiedä, onko tämä nyt niin kuin hyvää, mutta tämä on erilaista. Ei tämä nyt vielä siltä tavalla mitenkään niin kuin pilaantuneelta kyllä maistu, mutta no, annetaan pojillekin vähän tästä maistipalaa ja annetaan sitten vielä pieni loppuanalyysi, että mikä oli tuomio, mutta on kyllä mielenkiintoinen. En välttämättä ehkä suosittele vetämään ihan näin kauaa tätä lihaa. Ja ei tämä mureutus nyt kuitenkaan ole onnistunut siinä määrin, mitä tätä nyt on veivattu niin kuin 90 päivää ja vedetty sousvideessa, niin ei tämä silti merkittävästi ole muuttunut. Et täytyy nyt todeta, että tämä 8 kilon köntti, mikä me silloin aikoinaan saatiin, niin tämä ei vaan niin kuin lihana ilmeisesti ole niin mureet tavaraa, mitä se näyttää. Että täällähän on järkyttävän hyvännäköiset rasvat täällä välissä, mutta ei mitään. Otetaan pieni maistelukierros tässä poikien kanssa ja sitten niin palataan vielä lyhyiden loppuanalyysien kanssa. On. No niin, poillekin maistuu, niin jää vähän. On. Tää on kyllä toimii. Erittäin hyvä. Sitten läskit jää jäljelle. Tää oli kyllä, oli mielenkiintoinen makuelämys. Ehkä se eka pala, minkä mä siitä nappasin, niin se vähän pöllähti sinne suuhun semmoisena niin kuin aika voimakkaana elämyksenä. Mutta yllättävän hyvä se sitten oli, kun sitä tuossa mutusteli kuitenkin niin kuin menemään. Ja pojakki ilmeisesti tykkäsi, että niin ei tämä nyt ihan kuin ihan pilalle ollut mennyt. Se, että hyödyttääkö tämä dry-ice-lihaa 90 päivää asti tehdä, no ei ehkä välttämättä. Et kyllähän tästä lähtee painosta aika paljon pois. Sitten tästä maussa tulee kyllä niin kuin todella semmoinen tuhti. Et täytyy olla ehkä vähän niin kuin pihvin ystävää, että tämä maistuu. Et se voi olla vähän sisäfileeseen tottuneelle ihmiselle niin aika voimakasta on niin kuin se maku siinä. Mutta tulipa nyt kokeiltua. En nyt ehkä välttämättä lähde tekemään nyt uudestaan. No katsotaan nyt, voi olla teenkin. Ehkä vähän pidempälle vielä joku päivä. Mutta meillä oli viininä tämmöinen Kenwoodin Six Richard Alexander Valley Cabernet Sauvignon 2015. Tätä jenkkitavaraa. Pojat toi tuossa mukana ja yllättävän siis hyvä. Mä kuulin tuossa huhuja, että nämä jenkkiviinit on just älyttömän hyviä tämmöiseen niin kuin grillaamiseen ja tämmöisen niin kuin voimakkaamman kuin sen lihan kanssa, niin tämä oli kyllä todella positiivinen yllätys. Tämä oli jotain 30 paikkeilla tämä pullo. Eipä siinä. Katsotaan, niin kuin äsken todettu, niin tässä on nyt tämmöinen tuplajakso tulossa. Eli me saatiin niin kuin alkuruoka tässä pöytään ja nyt lähdetään sitten syömään pääruokaa. Ja katsotaan tuo Suomen peli tuosta alta pois. Eli siellä on viiden lihan kimara tulossa ja päästään pojat vähän maistelemaan ja katsomaan, tietääkö ne niitä lihoja, mitä sinne lyödään pöytään. Mutta ei mitään, palataan taas asiaan ja katsokaa se seuraava jaksokin. Tänään meillä on kuulkaa vuorossa tämmöinen poikien lihakimara. Tänne kun tulee, kuulkaa vieraaksi kaikkihan kansanedustajasta lähtien. Totta. Ja räjäytetään tää Otto-grilli käynti. Katsotaan, tätä ei oo aikaisemmin vielä kertaakaan. Ykkönen oli hangersteppi. Kyllä. Laitetaan crème brûlée siihen vähän pintaan, niin saa pojille vielä jälkiruokaa. Katsotaan, niin tää. Noon! Katsotaan.
mitään pikkuheittimiä.